Aida Kukkonen, näyttelet Sisko tahtoisin jäädä -elokuvan pääroolia. Minkälainen sun mielestä tämä tarina on sun roolihahmon Emilian kautta tavallaan katsottuna? Se on todella ihana ja antoisa, mutta se on myös raskas, koska siinä on tosi paljon luopumista. Että Emilia just, kun tämä on kasvutarina, että sit se on aina tosi vaikeaa ja semmoisia irtautumisen hetkiä, mutta että mun mielestä on ihana, kun tässä on todella ihania ja onnellisia hetkiä, mutta sitten on myös niitä kuria hetkiä, koska niitähän on myös elämässä, että ei se ole koko ajan ruusuilla tanssimista. Miten paljon sä pystyt itse samaistumaan omaa roolihahmoa? Kyllä mä pystyn aika paljon ja varmaan nytten, kun me treenattiin koko vuosi sitten oleva kesä, niin se joka hetki, joka treeni, niin kun tunsi tämän hahmon sitten paremmin, että sitten se tuli oikeastaan aika luontevasti siinä mukana. Oletko sä itse kokenut samantyylisiä asioita silloin 15-vuotiaana? Totaali muutoksia. No ei ehkä ihan näin, mutta joo ja ei. Että samat asiat ja samat elementit musta tuntuu, että on aina nuoruudessa, mutta sitten se riippuu nyt, että onko sä sitten kokenut raskaammin vai niin kuin helpommin kuin mitä Emilia, mutta kyllä mä uskon, että kaikki on näitä asioita jossain määrin kokenut. Miten sä itse toi valmistaudut tähän rooliin ennen kuin te lähditte kuvaamaan? No meillä oli ihan ne harjoitukset ja sitten mä luin tosi paljon justiinsa mun päiväkirjoja ja kävin netissä välillä katsomassa tyttöjen kirjoituksia ja sitten vaan oikeastaan keskustelemalla ja mä aika paljon mietin itsekseni omaa nuoruutta ja siinä, että olisiko siinä jotain kohtia, minkä kautta voisi peilata sitten Emilian tuntemuksia. Minkälainen sun mielestä sitten loppupeleissä Siirin ja Emilian suhde on? Se on loppupeleissä kahlitseva ystävyyssuhde, mutta se on myös tosi arvokas Emilialle. Emilia ei olisi ja tulisi sellaiseksi, kun hän on, eikä omaksi itsekseen ilman Siiriä. Ja alussahan se on myös tosi hyvä ystävyys, mutta sekin sitten muuttuu. Miten tämä loppu oli myöskin tämä, että siihen sai itse jäädä vähän ajattelemaan, niin miten sä itse ajattelet, että miten se loppu tulee menemään sen jälkeen, kun lopputekstit on jo alkanut? Niin, sehän jää arvotukseksi, mutta mä kyllä luulen, että Emilia on kuitenkin todella viisas tyttö, että hän on oppinut kyllä kokemuksistaan tosi paljon, että uskon, että hän hyödyntää niitä tulevaisuudessa ja tulee vaan, niin kun, virheitä hän sattuu myöhemminkin, mutta että tulee selviämään ja elämään onnellisesti loppuun asti. Mitä sä haluaisit itse sanoa Emilialle, jos pääsisit hänet tapaamaan? No varmaan sen ennen tota kaikkea myllerrystä jotenkin, että uskaltaisi vaan ottaa oman tilan ja ehkä se, että uskaltaa olla oma itsensä, että ei niinku pidä asettua kenenkään muun muotin mukaan, oli kyse mistä tahansa. Miten tässä on on kohtaus, jossa olette Linnanmäellä yöllä, niin jos sä itse olisit samanlaisessa tilanteessa, niin mitä siellä vuoristoradan alla tapahtuu, niin pystyisit sä olemaan niin relana siinä vaan? Jos mä olisin elänyt Emilian elämän, niin varmaan joo, mutta en mä kyllä minuna, en pystyisi, en mä samoja asioita aina tekisi, että eihän se niin mene, mutta kyllä mä sen ymmärrän. Mikä sun mielestä oli elokuvan rankin kohtaus tehdä, joko henkisesti tai fyysisesti? Fyysisesti rankin oli se hyppy, koska siihen säilyi niin paljon jännitystä ja me kuvattiin se kahtena yönä ja jotenkin se kammo myös siihen hyppäämiseen. Mutta että henkisesti raskoin on ehkä ollut, jos tässä varmaan nyt saa sanoa, mutta sen pentin hakkaaminen, koska Heikki Nousiainen on niin mun mielestä vallottava niin kuin siellä aina muualla. Että sitten se, että miten mä nyt voin lyödä tota, että miten mä voin saada sen vihan tota ihmistä kohtaan, kun mä en oikeasti niin kuin voisi ikinä tehdä näin. Se on ehkä ollut semmoinen vaikein pala. Olisiko sulla itsellä niin kuin Aadana, niin kuin halusit sä sanoa Siirille jotain tai tehdä Siirille jotain, jos miettii minkälainen persona Siiri on tässä elokuvassa, hieman tämmöinen rajumpi tyyppi. Joo, varmaan Siiri olisi tarttanut jotain semmoista tukea niin kuin jo aikaisemmassa vaiheessa, koska hän on aika ripustautuvainen, sitten hakee aina niin kuin turvaa jostakusta, että ehkä mä en usko, että Siiri itse voi sille oikeastaan mitään, että ehkä sitten muut ihmiset siellä olisi voinut.
Mitä sulla nyt on muuten tulevaisuudessa, nyt kun tämä elokuva lähtee pyörimään, niin onko jotain, missä me voidaan nähdä sut uudestaan? No nyt jouluna tulee semmoinen Lauri Nurkseen uusi elokuva, niin mä oon siinä mukana. Okei, kiitoksia. Joo.